Kasvit ja sienet. Mikä on kasvi? Kasvit ovat eliöitä, jotka valmistavat ravintonsa auringonvalon avulla. Useimmat kasvit käyttävät lehtivihreää nimistä väriainetta valoenergian sitomiseen yhteyttämistapahtumassa. Kasvit elävät yleensä koko elämänsä samaan paikkaan juurtuneina. Eräät kasvit lisääntyvät pölymäisten itiöiden avulla, muut kukkivat ja tekevät siemeniä. Kasvin juuret ottavat maasta vettä ja ravinteita. Vesi kulkeutuu mikroskooppisen pieniä johtosolukkoja pitkin varresta lehtiin asti. Lehdessä vähäinen vesimäärä yhtyy ilman hiilidioksidiin. Tuolloin muodostuu sokeria, kasvin ravintoa. Enin osa vedestä haihtuu ilmaan lehden ilmarakojen kautta. Kukat. Siemenet. Luokittelu. Kukattomat kasvit. Märillä ja kosteilla kasvupaikoilla elää yleisinä muitakin kuin kukkakasveja. Alkeellisimpia ovat levät, sammalet ja sanikkaiset. Sanikkaisiin kuuluvat muun muassa saniaiset, liot ja kortteet. Useimmilla levillä ja itiokasveilla ei ole varsinaisia juuria. Paljassiemeniset ovat näitä kehittyneempiä. Syvälle ulottuvilla juurillaan ne menestyvät kuivillakin kasvupaikoilla. Lehti- ja maksasammalet. Paljassiemeniset. Esimerkki lajeja. Rakkolevä. Metsäimarre. Salaattilevä. Velvitsiä. Yksisirkkaiset. Noin neljännes kukkakasveista on yksisirkkaisia. Niiden siemenessä on vain yksi sirkkalehti. Yksisirkkaisten lehtisuonet ovat rinnakkain lehden pituussuunnassa ja niiden kukkalehdet ovat kolmen ryhmissä. Yksisirkkaisiin kuuluvat muun muassa kämmekät, liljat, heinät ja palmut. Kämmekät. Palmut. Esimerkki lajeja. Kookospalmu. Köynnösvehka. Kukka-ananas. Luhtavilla. Sinililja. Järviruoko. Vesirutto. Pikkulimaska. Jos huopuu. Kaksisirkkaiset. Kolme neljäsosaa kukkakasveista ja miltei kaikki lehtipuut ovat kaksisirkkaisia. Niiden siemenessä on kaksi sirkkalehteä ja lehdissä sulkamaisesti haarautuvat lehtisuonet. Kukkalehtiä on tavallisesti 4 tai 5. Kaksisirkkaisia eimoja on 250. Niihin lukeutuvat muun muassa leinikit, mykerökukkaiset,
hernekasvit, ruusukasvit ja kaktukset. Kaksisirkkaisten kukkien tuoksu, väri ja muoto houkuttelevat pölyttäviä hyönteisiä kukkien lisääntymislehtien, heteiden ja emien luokse. Heteet ja emit sijaitsevat yleensä kukissa. Monien kasvien, kuten tämän kaktuksen, kukat kestävät monta päivää. Ne sulkeutuvat yöksi avautuakseen jälleen aamulla kukoistukseensa. Esimerkiksi ruusun kukat sitä vastoin pysyvät auki yötä päivää, kunnes ne viimein lakastuvat. Mykerrökukkaiset. Kaktukset. Esimerkki lajeja. Kevät esikko. Kuristaja fiikus. Juolukka. Tunturi unikko. Sinierikko. Viikuna kaktus. Pylväskaktus. Tuoksulumme. Havupuut. Havupuut muodostavat mittaamattomia metsäalueita maapallon viileissä osissa. Ne selviytyvät kovassakin pakkasessa ja kuivattavassa tuulessa, koska niiden lehtien, neulasten pinta on nahkea. Havupuiden siemenet kehittyvät kävyissä. Useimmat havupuut ovat aina vihantia, joskin eräät lajit pudottavat lehtensä talveksi. Esimerkki lajeja. Valkomänty. Chilen araukaaria. Lännen pihta. Lehdet. Lehtipuut. Lehtipuut ovat jättikokoisia kukkakasveja. Niillä on suuret, litteät lehdet ja niiden siemenet ovat hedelmien sisällä. Monet lehtipuut varistavat lehtensä kasvukauden lopulla ja kasvattavat uudet seuraavana keväänä. Päivän tasajaan tuntumassa lehtipuut ovat kuitenkin aina vihantia, koska ilmasto on koko vuoden lämmin ja kostea. Keväällä tammen elämässä alkaa vilkas kausi. Sen lehdet puhkeavat ja kasvavat nopeasti. Kesällä lehdet vangitsevat energiaa auringonvalosta tuottaakseen puun tarvitsemia ravinteita. Syksyllä tammi ottaa lehtiensä ravinteet talteen ennen kuin lehdet ja terhot putoavat. Talvella puu ei kasva. Seuraavan kesän lehtisilmut lepäävät ja kestävät talven kylmyyden. Kaarna. Lehdet ja siemenet. Esimerkki lajeja. Eukalyptus. Paperiakaasia. Kapokkipuu. Tammi. Vaivaispaju. Saarni. Apinan leipäpuu.
Lihansyöjä kasvit. Kasvit valmistavat auringon valoenergiaa käyttäen itselleen ravintoa yhteyttämällä. Kasvuaan varten ne tarvitsevat lisäksi mineraaleja, joita märillä kasvupaikoilla on usein niukasti. Lihansyöjäkasveilla tätä ongelmaa ei ole, sillä ne saavat lisäravinteita sulattamalla pyydystämiään hyönteisiä. Kannukasvit. Mikä on sieni? Vaikka sienet monesti tuovat mieleen kasvin, ne eivät edes ole kasvien sukulaisia. Sieniin kuuluvat homeet, hiivat ja suursienet. Sienet eivät pysty itse valmistamaan ravintoa. Ne sen sijaan hajottavat rihmastoillaan eläviä tai kuolleita eliöitä ja saavat niistä ravintonsa. Monet lajit lisääntyvät pienten itiöiden avulla. Heltat. Elinkierto. Metsäsienet. Sienillä on bakteerien ohella luonnossa tärkeä tehtävä lahottajina. Ne pilkkovat eloperäistä ainesta ja vapauttavat niistä ravinteita takaisin maaperään kasvien käyttöön. Sieniä on erityisen runsaasti metsissä. Muutamat lajit pystyvät levittäytymään elävään puuhun, jota ne alkavat hitaasti lahottaa. Kun puu lopulta kuolee, muut sienet asettuvat siihen ja jatkavat lahottamista. Syötävä vai myrkyllinen? Noidan kehät. Yhdestä itiöstä alkunsa saanut sienirihmasto muodostaa toisinaan erikoisen näköisen renkaan, jota kutsutaan noidan kehäksi. Kun säteittäisesti kasvava rihmasto tuottaa itiöemiä, se ottaa kasvumaastaan ravinteita. Käytettyään ne, rihmasto lähtee laajenemaan ravinteikkaamman maan suuntaan. Itiöemät ja vanhimmat sienirihmat kuolevat. Rihmasto jatkaa kasvuaan keskustasta poispäin. Uudet maanpinnalle kasvavat itiöemät muodostavat lopulta säännöllisen renkaan, eli noidan kehän. Esimerkki lajeja. Jättikuukunen. Putoavan vesipisaran iskeytyessä tuhkelon paperin ohuelle kuorelle, sen itiöemän laelle avautuu aukko, josta pöllähtää kuin savuna ilmaan pilvi tummia itiöitä. Itiöt ovat niin pieniä ja kevyitä, että ne voivat kulkeutua tuulen mukana satoja kilometrejä. Vain mitättömän pieni osa itiöistä päätyy maahan ja muodostaa uuden tuhkelokasvuston. Keltavahvero. Jäkälät. Jäkälä on sienen ja levän muodostama yhteiseliö. Levä yhteyttää, eli tekee ravintoa, jota myös sieni käyttää. Jäkälät kasvavat erittäin hitaasti. Ne tulevat toimeen ankarimmissakin elinympäristöissä, kuten aavikoilla ja etelämantereella. Monet jäkälät elävät kivien pinnalla ja liuvuttavat siitä mineraaleja. Samalla kivi rapautuu hyvin hitaasti, jolloin muodostuu uutta maata. Lehtimäiset jäkälät. Esimerkki lajeja. Oranssi merijäkälä. Harmaa poronjäkälä. Mikä on kasvi? Mikromaailma. Mikroorganismit. Yksisoluiset. Yksisoluiset muodostuvat yhdestä ainoasta solusta. Ne ovat bakteereja paljon suurempia ja niiden toimintaa säätelee tuma. Osa yksisoluisista muistuttaa kasvisoluja, osa eläinsoluja.
Eräät yksisoluiset ovat tietyn muotoisia, kun taas toiset, esimerkiksi ameebat, muuttavat muotoaan koko ajan. Vedessä, maalla ja eläimissäkin elävä ameba ryömii hitaasti valejaloillaan solujensa pintajännitystä muuttamalla. Enimmillään se etenee 3 senttiä tunnissa. Bakteerit. Bakteereja on enemmän kuin maapallolla eläviä muita eliöitä yhteensä. Niitä on kaikkialla napajäätiköiltä meren pohjaan. Monet niistä elävät eläinten tai kasvien sisällä. Bakteeri on yksi kovan soluseinän ympäröimä solu. Bakteereilla on usein rihmamaisia elimiä, joita liikuttamalla ne pääsevät eteenpäin. Niillä ei ole tumaa toisin kuin eläimillä ja kasveilla. Bakteereja luokitellaan muodon perusteella. Kokit ovat pallomaisia, niitä on runsaasti ihmisen iholla. Sauvamaisia basilleja elää muun muassa ihmisen ruoansulatuselimistössä. Ne ovat harmittomia. Spirillit ovat kierteisiä. Niitä on eniten makeissa vesissä. Virukset. Virukset muodostuvat proteiinivaipasta ja sen sisältämästä perintöaineksesta. Ne lisääntyvät valtaamalla elävän solun ja pakottamalla sen tekemään itsestään kopioita. Solun ulkopuolella virus näyttää elottomalta. Mikroskooppinen T4-virus on kuualuksen muotoinen. Se kiinnittyy bakteerin pinnalle lisääntyäkseen. Kiinnityttyään virus työntää perintöaineksensa, DNA:n, bakteerin sisälle. Viruksen DNA ottaa käyttöönsä bakteerisolun kemialliset prosessit ja saa bakteerin tuottamaan monta uutta virusta. Kun virukset vapautuvat bakteerista, bakteeri kuolee. Yksisoluiset. Eläinten elämä. Eläinsolut. Eläimen solu on kuin mikroskooppisen pieni nesteen täyttämä pussi. Joustava solukalvo pitää solun koossa. Solu saa tarvitsemansa energian pilkkomalla ravintoaineita. Pienet mitokondrioiksi kutsutut rakenteet pilkkovat solun sisällä ravintohiukkasia ja vapauttavat niistä energiaa. Vielä pienemmät soluelimet, esimerkiksi ribosomit, valmistavat proteiineja ja muita molekyylejä solun tarpeisiin. Tuma on solun ydin. Tuma säätelee solun toimintaa. Tumaa ympäröi tumakalvo, jossa on pieniä huokosia. Kemialliset viestit kulkeutuvat näiden huokosten kautta muuhun soluun. Tumassa on nauhamaisia DNA-molekyylejä. DNA:ssa on 2 juostetta, jotka muodostavat kaksoiskierteen. Kaksoiskierteen juosteita yhdistävät emäkset. Perättäiset emäkset muodostavat koodeja, jotka säätelevät solun ja koko eläimen toimintaa. Veri. Veri toimii kuin nestemäinen liukuhihna. Se kuljettaa pieniä punasoluja, jotka vievät elimistöön happea. Muut verisolut auttavat nujertamaan taudin aiheuttajia. Veren valkosolu tunnistaa bakteerit niiden erittämien kemikaalien perusteella ja siirtyy bakteerien luokse. Eräät valkosolut sulkevat bakteereita sisäänsä ja sulattavat ne erittämillään entsyymeillä, mikä saa taudin aiheuttajat tuhoutumaan. Lisääntyminen. Lisääntyminen on elämän tärkein tehtävä. Jotkut rakenteeltaan yksinkertaiset eläimet lisääntyvät jakautumalla, useimmat kuitenkin sukusolujen avulla. Sukusolut yhtyvät hedelmöityksessä. Näin syntynyt uusi eläin on vanhemmilta perimiensä ominaisuuksien ainutlaatuinen yhdistelmä. Hedelmöitys tapahtuu, kun koiraan sukusolu eli siittiö yhtyy naaraan sukusoluun eli munasoluun. Solujen yhdyttyä ne muodostavat yhdessä solun, joka jakautuu pian 2 soluksi. Uudet solut puolestaan jatkavat jakautumistaan. Tästä kasvavasta solumassasta kehittyy viimein alkio. Eläinsolut.
Kasvien elämä. Kasvit rakentuvat monista mikroskooppisista soluista. Eläimistä poiketen useimmat kasvisolut pystyvät valmistamaan oman ravintonsa. Tätä prosessia kutsutaan yhteyttämiseksi. Kasvisolut. Kasvisolu on eläinsolua kestävämpi, koska sitä suojaa jäykkä soluseinä. Kasvisolussa on tavallisesti viherhiukkasia, pieniä soluelimiä, jotka sitovat energiaa auringon valosta. Tyypillisessä kasvisolussa on suuri, nesteen täyttämä ontelo, eli vakuoli. Sen ympärillä on solulimaa, jossa tuma sijaitsee. Koko solu on solukelmun ja soluseinän ympäröimä. Huulisoluja on tavallisesti lehden alapinnalla. Kaksi vastakkaista huulisolua säätelee ilmaraon kokoa. Ilmaraon kautta kaasut pääsevät kasvin sisään ja siitä ulos. Siiviläsolut siirtävät ravinteita kasvin sisälle. Siiviläsolujen yhtymäkohdassa on pieniä huokosia, joiden kautta aineet kulkeutuvat solusta toiseen. Kuljetusjärjestelmät. Useimmilla kasveilla on erityiset johtosolukot, joissa nesteet kulkeutuvat paikasta toiseen. Puusolukko kuljettaa vettä ja siihen liuenneita hivenaineita. Nila puolestaan kuljettaa lehtien valmistamia ravinteita. Puusolukko kuljettaa vettä ja siihen liuenneita hivenaineita kasvin juurista lehtiin. Veden liikkumisen aiheuttaa pääosin haihtumisimu, joka johtuu veden jatkuvasta haihtumisesta kasvin lehdistä. Nilan solut siirtävät ravinteita kasvin ylä- tai alaosiin, aina sen mukaan, missä kasvi tarvitsee niitä eniten. Yhteyttäminen. Yhteyttäminen eli fotosynteesi merkitsee yhdistämistä valon avulla. Yhteyttämisessä kasvi tuottaa yksinkertaisista aineista glukoosia auringonvalon energiaa käyttäen. Yhteyttäminen eli fotosynteesi on kasvien lehdissä tapahtuva prosessi, jossa muodostuu glukoosinimistä sokeria. Vesi kulkeutuu lehtiin puusolukkoa pitkin, hiilidioksidi kulkeutuu lehtiin ilmarakojen kautta. Kun lehteen tulee auringon valoa, viherhiukkaset käyttävät osan valon energiasta ja sitovat sen avulla vettä ja hiilidioksidia, jolloin muodostuu glukoosia. Glukoosi kulkeutuu muualle kasviin nilasolukkojen kautta. Prosessissa vapautuu kuona-aineena happea ilmaan. Kasvisolut.